Tää varmaan on päällä jo äänittää. Mä koitan kovaa kompata. SisuCast. Miesten matkassa. Tervetuloa Sisu-podcastin pariin jälleen kerran. Oot sitten missä ootkaan, kotona lenkillä, saunassa, missä ikinä tätä nyt voi kuunnella, autossa. Missä Jukkis meitä kuunnellaan? Mä kuuntelin eilen siis radio saunassa. Radiosaunassa? Juu. Se on aika hyvä paikka. Siellä saa niinku lämmin tunnelma jo valmiiksi. Ei tarvitse lämmitellä enempää. Se on hyvä. Hei, meillä on tänään miehen tarina. Meillä on sellainen mies, joka ei oikeastaan esittelyä kaipaa, mutta mä haluan vähän esitellä kuitenkin, koska mä oon ehkä sellainen pieni fani. Mä oon ollut fani semmoisesta niin kuin vähän reilu 20 vuoden takaa, kun mä oon tavannut tämän miehen ensimmäisen kerran. Ja silloin tämä mies teki mulle lähtemättömän vaikutuksen. Mä oon kuullut hänestä tämmöisen esittely, että helluntai nuorisopastoreiden kuriiri, isähahmo. Joo, kyllä, ehdottomasti tarinankertoja, mies, joka hymyilee aina. Hän on helposti lähestyttävä. Sellainen mies, että kun sä näet hänet, niin tulee sellainen, että tuon mä haluan oppia tuntemaan. Hän on tekopyhät juontaja, toinen niistä. Hän on valtava Fidan kasvot, helluntai-herätyksen tulevaisuus, Stationin perustajia. Mies, joka on vailla vertaa. Hän on myyttinen sankarihahmo, Juha Lehtonen. Tervetuloa, Juha. Kiitos paljon. Ai että hei, siis huikeat esittelyt kyllä, niinku, ihan överi esittelyt. Ei suinkaan. Ei ihan liikaa, mutta niin, kyllähän tämä nyt lämmittää mieltä. Mikä tämä oli tämä kuriri-juttu? No kato, mä yhden nuorisopastoriopiskelijan kanssa juttelin ja hän sanoi, että Juha on se, joka välittää näitä työpaikkoja. Aivan, eli sellainen kuriiri. Joo, työnvälitystoiminto. Joo, provikat jäänyt saamatta kyllä. No ne voi tulla takautuvasti. Voi jollain kysellä. Joo. Eikö meillä aina sanota, että kirkkaampi kruunu odottaa? On, se on siellä sitten. Siitä odotellessa. Hei Juha, mahtavaa, että sä oot täällä. Ilo olla täällä, todellakin. Mä oon todella innoissani siitä. Ja mä oon siis ensimmäisen kerran reilu 20 vuotta tutustunut tai nähnyt sut salibändin merkeissä. Me liikuttiin täältä Valkeakoskelta Tampereen alueelta. Järvenpäähän pelaan sunnuntai-iltaisin säbää. Ai että. Se oli niinku tosi fiksua. Herkkua. Tosi fiksua. Toki ei silloin ei ollut mitään muuta varmaan elämässä. Niinpä. Ei mullakaan. Mutta sä teit jo silloin muuhun vaikutuksia. Sitten aika pian siitä niin mä pääsin olemaan teidän kesäleirilläkin mukana. Mä oon viettänyt siellä ja siellä mä vielä niin kun pääsin näkemään niin kun sua lähemmin. Sä teit kyllä lähtemättömän vaikutuksia sieltä. Wow. Sä olit heti sellainen, että tossa on niin kun todella lempeä mies. Ja kumpa mulla voisi olla jotain sellaista, mitä Juhalla on elämässä. No niin, nyt lopeta. Nyt me vasta päästään siihen, koska mä luulen, mä rupean herkistyä. Moni muukin meidän kuulijoista niin jakaa tämän saman kokemuksen susta. Ai jaa. Mä uskallan väittää näin. Mä muistan, mä aloitin Teopoliksella opinnot 2019, joo. Ja siellä tuli sitten Juha vastaan, kun hän kävi tulisielukoulussa välillä opettamaan. Mä katsoin, että oi, niin lempeät kasvot. No, just näin. Ja me ei ole tästä Jukkiksen sovittu tästä meidän alkuspiikistä mitenkään. Mutta me halutaan tänään vähän sukeltaa sun tarinaa, että Haluaisitko kuulla jutun? Kerro. Mun vaimon, mikä se on, täti tai joku tämmönen, tai jo sukulainen anyway, niin se me ruvettiin Marin kanssa, joka on siis vaimoni, niin seurustelee, niin se sanoi mulle, että Juha, sulla on tommoset sänkykamarisilmät. Niin mä niinku mietin, että liittyykö tää nyt kovasti tätä lempeyttä tässä niinku tuotte esille, mikä on musta tosi huvittavaa. Niin että liittyykö tää siihen? Voi olla. En siihen. Sano sä Jukkis nyt jotain tähän. Älä sano mitään. Kiitos vielä kerran. On tosi häkeltynyt näistä teidän sanoista. No niin, mutta oikeasti mä oon tosi innoissaan siitä, että sä oot täällä. Sukelletaan sun tarinaa, koska mä uskon, että kaiken ton hymyn ja ton pehmeyden ja lempeyden keskellä, niin siellä on varmaan ollut jotain kasvuakin sitten ja ehkä kipuiluakin elämässä. Kyllä. Mutta sen verran me juteltiin tuossa, kun me aloiteltiin kahvia, että sä oot lähetyskodin lapsi ja lähetystyökentällä ollut ja mainitsit myöskin siitä, että sulla on hyvä olla silloin, kun sulla on lentolipput ikään kuin takataskussa. Joo. Minkälainen se sun alkuelämä on ollut? Mistä sä oot niinku ponnistanut? Sä oot kuitenkin uskovaisen perheen. Joo, siis faija
on yrittäjä ja äiti on tehnyt duunia jossain noissa vanhainkodeissa ja ei ole kovin tämmöisistä varakkaista lähtökohdista, ei ponnistella ja seurakunta pelasti mut urheilulta vai miten nämä menikään, mutta siis seurakunnassa on ollut aina. Siellä niin kuin on mun parhaat ystävät. Meillä oli seurakunnassa tällainen yksi Merja. Kiitos sulle Merja, mitä oot tehnyt ja ollut. Eli Merjalla oli visio. Ja te tiedätte, kun helluntai-seurakunnassa naisella on visio, niin se on helppoa. Ja kun puhutaan, kun mä oon ollut siis silloin 11, eli siitä joku 100 vuotta, niin eletäänkö sitten silloin 80-luku. Niin hänellä oli visio, että seurakuntaan pitää saada varkkityö, varhaisnuorisotyö. Ja hän vastustettiin väkevästi. Ei nainen voi rupea mitään tekemään. Ja eikö nämä nuoret pidä saada sinne aamukokoukseen ja tällaista. Mutta meillä oli visio. Ja se ei ole lävennyt seurakunnassa läpi. Niin hän sai jollakin tavalla luvan, että voit kotonas alkaa koota näitä junnuja. Mä olin yksi niistä junnuista. Ja hauskaa, että siis se porukka, ketä me silloin koonnuttiin, me ollaan edelleen ystäviä monen kanssa niistä. Ja siitä syntyi niin kuin tavallaan Järvenpään helluntai-seurakunnan sitten se nuorten porukka. Sieltä niin kuin mun hommat lähtee. Mun niin kuin, mä ajattelin, että mä niin kuin kasvoin siinä. Että isä oli kiireinen yrittäjä, teki töitä kuin hullu ja tälleen. Että siinä on, mä oon niin kuin sen porukan kasvattama. Sieltä lähdettiin. Onko se sitä samaa porukkaa, mikä oli pelaamassa esimerkiksi säbää siellä leirillä? Joo, kyllä. Koska se teidän yhteys ja se yhteishenki, mikä oli, niin mun täytyy sanoa, että se on niin kuin edelleenkin vielä semmoinen, että se oli niin kuin tosi mahtava nähdä. Jep. Ja ehkä se oli se yksi syy, minkä takia me täältä niin kuin ajeltiin sinne päin. Kyllä. Koska oli tosi hyvä meininki niin kuin, ja tosi tsemppaava ilmapiiri. Kyllä. Joo, ja siis siellä oli hauskaa, että siis myöskin vaimoni Mari oli siis siinä porukassa, että me ollaan tunnettu niin kuin 11 V lähtien. Olette sitten sieltä asti niin kuin, tällainen vähän niin kuin bondannut vai? Ei, se on sitten tarina erikseen lyhyesti. Se menee näin, että 9-luokalla me oltiin samassa koulussa ja mä olin niin kuin on-off ihastunut Mariin, tai häntä kutsutaan mamaksi, siis joka vuosi monta kertaa ja hän katsoi mua silleen, että ei vitsi, miten toivoton tapaus. Ja siis 9-luokalla hän sanoi kavereille, että kun näette sen Lehtosen tulevan, niin antakaa mulle varoitus, niin mä menen piiloon. Ja kun se kysyy, missä mä oon, niin sanokaa, että ei ole näkynyt. Eli tästä lähdettiin. Niin kuin. Sulla on ollut vähän työmaata. Mulla on ollut työmaata, mutta siis tehän tiedätte ehkä miehinä, että jos nainen niin kuin ilmaisee, että ei paljon kiinnosta, niin sehän on vaan niin kuin sytykettä. Se on niin kuin bensaa ja mahdolliselle, että no niin, nyt ruvetaan hommiin. Joo, kun on saalistaja. Joo. Eikö? Ja tämä toimii avioliitossakin, että jos on vähän miehellä pilkettä silmäkulmassa ja vaimolla päänsärkyä, niin sehän on vaan haaste. Ja justiin mä juttelin itse asiassa tästä Tekopyhät podcastissa juteltiin tästä aiheesta. En muista, tuliko se jaksoa vai oliko se vaan tämmöistä lämpäilyä keskenämme, että mikä niitä miehiä vaivaa. Niin kuin, tää oli niin kuin naisilta tämmöinen palaute. Että mä oon niin kuin yrittänyt kohteelle, että sanoa, että ei, mutta se ei tajuu. Niin mä sitten vaan yritin selittää, että hei kato, että se pitää olla silleen niin kuin kirjoitettu seinään niin kuin silleen metrikokoisilla kirjaimilla, että ei missään nimessä. Muuten äijät ei taju. Joo, sitten täytyy olla tatuoituna melkein johonkin jo, että Okei, mutta teillä on hei mahtava tarina siinä sitten. Kyllä. Ja sä lopulta voitit sitten sen, tai en mä tiedä voititko taistelun vai mitä siinä sitten tapahtuu? No olin ainakin sinnikäs, mutta en mä nyt ehkä sitä antaisi kellekään, niin kuin, että kyllähän se menisi stalkkaamisen puolelle niin kuin, tälleen niin kuin nyttemmin. Et ehkä se on vaan Jumalan armoa, että koska sain niin kuin tosi hyvän vaimon ja en olisi tässä ilman häntä ja niin kuin, että hän on kestänyt mua ja meillä on 3 ihanaa lasta ja ollaan niin kuin kasvattu yhdessä. Ajatellaan, että mentiin 18-vuotiaan naimisiin ja mulla on nyt meidän keskimmäinen poika on 18. Mä oon niin kuin, Herra, kiitos siitä, että hän ei vielä naimisissa. Että kyllähän me oltiin niin pentuja ja niin kuin, että eihän se, siis se on vaan armoa, että me ollaan edelleen yhdessä, koska 18-vuotiaana niin ihminen on niin raakille, että eihän me olla samat ihmiset enää, mitä me oltiin silloin. En tiedä. Miten tässä näin pääsi käymään? Sä oot ollut silloin ihan poikainen. Todellakin. Voiko näin sanoa? No joo. Mä ajattelin, jos aivan mä oon ollut itse niin kuin 18, niin ihan poika. Ei täysikäinen laillisesti, mutta siihen se sitten loppukin. Kyllä, mutta siis
ehkä kuvaavaan, että kun mä jouduin itsenäistyä 17-vuotiaana, kun muutin Etelä-Amerikasta sitten Suomeen ja perhe jäi sinne lähetystöihin niin sanotusti, niin mä jouduin niin kuin pikavauhtia itsenäistyä. Että siinä tietysti on oma juttunsa siinä. Lisäksi kun mä oon semmoinen mä oon niin puupää, sellainen niin sellainen, että toivottavasti mä oon vähän pehmentynyt, mutta siis mähän lähdin siis sieltä Boliviasta Suomeen tällä ajatuksella, että maailma, oletkohan valmis, Lehtonen tulee. Kelatkaa, miten tollainen. Mikä sun visio oli? Eli kauan sä olit asunut siellä Boliviassa? En mä asunut siellä kuin reilu vuoden. Joo. Eli mutta siis siinä oli siis semmoinen, että se oli mun niin kuin tällainen kriisivaihe. Me lähdettiin perheenä sinne sillä, että jes, nyt mennään tekemään herran hommia. Mulle valkeni tosi nopeasti, että mä en viihdy täällä, mä en halua olla täällä, mulla on ikävä Suomeen. Kaikki mitä täällä on ihan syvältä. Mä kapinoin tosi lujaa meidän mutsille ja faijalle. Voitte kuvitella, että vanhemmat on siinä vaiheessa niin kuin just astunut uuteen maahan, uuteen kulttuuriin, ovat epävarmoja kutsumuksensa kanssa. Sitten tulee tämmöinen teinipoika, joka on niin kuin keskarit pysty silleen, että niin kuin, tää on ihan niin kuin vihoviimeistä touhua, että mitä me täällä tehdään. Niin pikkupaineet. Ja sitten aivan suureksi yllätykseksi mun faija sanoi sitten siinä jossain vaiheessa, että hei Juha, jos sä haluat jatkaa lukioa Suomessa, niin saat mennä. Ja mä ajattelin, että se oli siitä, että mä sain tahtoni läpi. No tästä menee joku varmaan oikeasti siis 15 vuotta eteenpäin. Ja mä sitten kysyn, kun vanhemmat oli tullut jo Suomeen ja oltiin perheenä koossa, mä kysyin isäukolta, että niin miten se meni se story, että miksi sä päästit mut niin nuorena? Mietin siis, peilasin omiin lapseni, että en mä ikin päästä omaa niin poikaani muuttaa veke kotota 13 000 kilsaa. Silloin oli faksit, oli niin kuin se kätevin, tiedätkö, kommunikoinnin väline. Kelatkaa sitä. Ei, nyt kaikki kuulijat ei välttämättä tiedä, mistä sä puhut. Joo, googlatkaa, faksi. Pete tietää. Pete tietää. Niin siis, joo, siitäkin olisi monta tarinaa, mutta siis niin sitten faija kertoo mulle, että joo, että se meni kuule sillä tavalla, että me rukoiltiin tosi paljon teidän lasten puolesta. Ja yhtenä yönä hän näki semmoisen näyn tai unen, missä oli 3 koivua, meitä on 3 veljestä. Ja keskimmäinen koivu niin kuin katkaistiin tai tällä lailla ja kaadettiin. Ja mä oon meistä veliksestä keskimmäinen. Ja silloin aamulla sitten, kun isäukko heräsi, niin se oli niin kuin koki, että Jumala sanoi sille, että sä saat päästää Juhan menemään. Eli hän sai siitä rohkeuden niin kuin lemppaa mut. Tai siis, että mä lähdin sitten Suomeen. Tuliko siihen, niin kuin mua kiinnostaa tuo isä ja pojan välinen suhde? Että tuliko teillä niin kuin välirikkoa siinä? Miten sä niin kuin itse henkilökohtaisesti koit sen? Koit sen sillä lailla, että vähän niin kuin, että isä heitti sut kotoa pihalle? Että ei, kun mä lähdin menee. Mä lähdin niin kuin torvisoittokunta soitellen, että jääkää te tänne. Mä lähden nyt niin kuin elää oikeaa elämää. Se oli mun mentaliteetti. Mä hylkäsin heidät. Ja niin kuin nyttemmin, että kyllä mä oon ollut niin kuin siis semmoinen niin kuin jotenkin aika ääliö. Siis tosi semmoinen röyhkeä jotenkin silleen, niin kuin, että mua ei täällä kaivata, mä lähden menee ja mä elän parempaa elämää itsekseni. Se on ollut se mun ehkä mentaliteetti silloin, kun mä oon lähtenyt. Ja kuvaavaa on se, että kun 9 vuoden jälkeen mutsi ja faija tuli ja pikkuveli tuli Suomeen, me istutaan sunnuntaina lounaalla heidän kotonaan ja 9 vuotta on siis tässä välissä ja meillä on, oliko me just tulossa ensimmäinen lapsi vai jotenkin tällä lailla näin. Koko perhe koolla ja mä katson mun isä ja äiti ja me jutellaan ja mä tajun, että me ei tunneta enää toisiamme. Et mun äiti juttelee mulle niin kuin 17-vuotiaalla ja mä oon siinä kohdassa niin kuin mitä 26. Ja mä oon niin kuin työelämässä ja tiedätkö, meillä on elämät mennyt jo ihan omiin ratoja. Niin siitä niin kuin piti lähteä rakentamaan uudestaan ihmissuhdetta. Että mitäs tää nyt on tää mun suhde omiin vanhempiin. Ja tällä hetkellä meillä on tosi hyvät ja lämpimät välit. Toi on varmaan aika mielenkiintoinen sillain, niin kuin ei ihan perustarina, että siinä on niin kuin se 9 vuotta. Millä te piditte niin kuin yhteyttä sitten? Ei se faksi nyt varmaan aina. Älä nyt sillä faksilla piirreltiin. Koko 9 vuotta. No, tässä on Juha sinulle tämmöinen kuva linnusta. Ystävät rakkaat, silloin olettiin markka-aikaa ja 1 minuutti
puhelua Boliviaan maksoi muistaakseni 10 markkaa ja 100 markkaa oli iso raha. Et jonkun verran soiteltiin, niin kuin siis tyyliin 2 kertaa vuodessa. Ja sitten jotain kirjeitä. Sitten ne kävi pari kertaa, esimerkiksi mun mummi kuoli, niin sitten ne kävi vähän niin kuin sen toimesta Suomessa. Mutta kun ne oli niitä Suomi-pätkiä, niin sehän siis koostui yleensä seurakuntavierailuista. Ja ne rullas läpi niitä seurakuntia, jotka heitä kannattivat. Että ei ne ollut semmosia, en mä muista niitä aikoja, kun ne oli Suomessa, että mä olisin, että jotenkin ne suhteet olisi siinä niin kuin. Että en mä tiedä, mitä me pidettiin yhteyttä. Ei kauheasti. Savumerkkejä. Hei, minkä liikkeen kautta sun vanhemmat oli lähetystössä? Eli ollaan tämmöisiä oikein perihelluntalaisia, eli nykyinen FIDA. Joo. Silloin se oli joku LKA, lähetyksen kehitysapu. Joo. Et se oli se firma, nykyinen FIDA. Selvä. Kyllä. Ja nythän mä oon Fidal töissä, mikä on niin läppää, että ympyrä sulkeutuu. Mä hämmennyt tätä Villen kameraa, kun Ville oli pystyssä poikittaa. Älkää nyt, otin vaan kuva. Nyt älkää nyt, keskittykää nyt vaan siihen juttuun, ihan epäolennaiseen asiaan. Yhtäkkiä rupesit miettiä, että onks vatsa sisässä ja just kello. Hauis ei näy. Niin, ota uusi kuva. Mahtavaa. Onks tää mun parempi puoli? Eikä FIDA. Niin, kato siis tässä on tälleen hauska, että ehkä tämmöistä jumalankin huumoria, että juuri se osa-alue mun elämässä, minkä mä halusin niin kuin jotenkin pyyhkiä pois, niin se vaan on tällä hetkellä. Mä voin sanoa, että se on niin kuin mun elämäni yksi niin kuin parhaimpia aikoja ja niin kuin rikastuttanut ja avannut mun silmiä jotenkin ymmärtämään jotain. Oliko se niin kuin ajatus lähetystyöstä, jota sä oot halunnut niin kuin jossain vaiheessa lähteä karkuun vai mikä siinä on ollut se? Niin kuin se? No mä en tiedä, mutta varmaan moni voi jotenkin samaistua tähän, että lähetystyöntekijät niin kuin tämmöisenä ihmisryhmänä kantaa semmoista ihmehehkua yllään. Ja sitten kun me oltiin siellä ja mä tutustuin niihin lähetystyöntekijöihin, niin kuin, että millaisia ne oikeasti on, niin mä tajusin, että ne on tosi tavallisia. Itse asiassa ihmistyyppinä aika vaikea ihmistyyppi. Ja niin kuin, että petyin siihen, että tämmöisiksi nämä on. Ai tonko tyypin kautta, joka on niin kuin arkena tällainen, niin Jumala haluaa viedä valtakuntansa eteenpäin. Jotenkin tuli semmoinen, että mä en halua nyt enää koskea pitkällä tikullakaan tähän juttuun. No mutta sä sitten jossain vaiheessa lähdit niinku ylipäätään näihin Jumalan valtakunnan työjuttuihin pastoraalin hommien kautta. Joo. Vai mikä se polku sulla niinku sitten oli henkilö? No siis se on, kato mä oon tämmöinen seurakuntaintoilija ollut aina ja oli tää nuorten porukka, mistä oli äsken puhetta. Joo. Ja sit jossain vaiheessa meidän nuorisopastori, hänelle tuli burnoutti ja me jäätiin vähän niin kuin keskenämme. Joo. Ja sitten minä ja muutamat muut otettiin vähän koppia siitä. Joo. Mä olin silloin 18. Ja siitä seuraavat 10 vuotta mä niin kuin opiskelujen ja töiden ohella olin niin kuin nuorisotyön vastaava Järvenpään Hellareissa. Joo. Ja koko ajan siinä mietin, että kun opiskelin sosionomiksi, että ajattelin silloin opinnoissa, että ei vitsi, että tämä on ihan niin kuin paras työkalu tähän seurakuntatyöhön, koska siis kaikilla, jotka opiskelee sosionomiksi, niin mä aina sanonkin, että se on niin kuin mitä parhain koulutus siihen, että opit käyttämään omaa persoonasi työkaluna. Ja mun mielestä se on se, mitä pastorin työ on. Miten onko sä tehnyt sekulaarikentällä sosionomihommia? Joo, siis mä, kuten sanoin, niin mä teen oman työn ohella sitä seurakuntahommaa. Eikö niin Joo, ja mä olin 10 vuotta aloitin tuolta liikuntavammaisten nuorten kanssa ja sitten sen jälkeen mä tein kriminaali- ja päihdetyötä. Ja sitten opiskelujen aikana mä tein vielä sitten niin kuin lastensuojelustöitä. Mä olin niin kuin ihan varma opiskeluaikana, että mä tuun suuntaan lastensuojeluun. Mä tein lastenkodissa paljon töitä ja mua kiinnosti se ja se oli tosi hyvä juttu. Niin vasta sitten tämän niin kuin rallin jälkeen sitten päädyin, tai mut kutsuttiin nuorisopastoriksi Järvenpään Helluntaihin, jossa mä olin sitten nuorisopastorina ja sitten seurakuntapastorina pari vikaa vuotta, yhteensä reilu 6 vuotta. Joo. Ja sieltä nyt sitten Fidaa. Ja te menitte tuossa kaikessa niin kaikki keskellä naimisiin, perustit perheen, räjäytet pankin Järvenpään nuorisotyössä ja Juha Lehtonen näytti maailmalle, että miten homma toimii, niin kuin sun ajatus oli. Oliko se kaikki näin helppoa? Kiva, että se näyttää tuolta, joo, ei todellakaan. Minkälaista prosessia sä kävit itses kanssa läpitte? Mä olin ihan pihalla. Mä olin ihan pihalla, täytyy sanoa. Siis, mä tein kyllä kaikki virheet varmaan, mitä voi ihminen tehdä
että ajatellaan sitä, että mä oon niinku sieltä niinku parikymppisenä ruvennut niinku touhuilemaan seurakunnassa. Ja ainoa, mitä mulla on ollut se niinku vertaisikäisten tuki. Eli meillä ei ollut tukea seurakunnan johdolta. Mulla ei ollut ketään, ketä mä olisin seurannut siinä. Mä hirveästi kaipasin niinku tämmöistä, että joku olisi mulle ollut semmoista mentorointia tai jotain, mutta mä en osannut semmoista etsiä, eikä mulla ollut semmoista. Plus seurakunnassa oli silloin ehkä tämmöinen ajatus, on tämmöisiä sanattomia vähän niin kuin sääntöjä. Ja se yksi sanaton sääntö oli ehkä tämä, että parempi on, kun ei olla kontaktissa kehenkään. Ollaan vaan tässä näin me. Ja ei oteta mitään vieraita tuulia ja vieraita juttuja, vaan nyt se kaikki löytyy tästä niin kuin omasta seurakunnasta sen keskeltä. Ja siinä koin riittämättömyyttä, yksinäisyyttä ja sähläsin kaikkea. Yritin, siis olin niin tosissaan, tiedätkö, kun ihminen voi olla tosissaan ja oli niin kuin all in ja tein sitten ikään kuin sen nuorisotyöosaamisen, niillä työkaluilla tein sitä nuorisotyötä. Mutta eihän mulla ollut siis niin kuin teologista ymmärrystä, mitä nyt oli seurakunnassa ollut sunnuntaikokouksissa. Että se sieltä niin kuin touhuiltiin ja yritin opetella siinä, tai opettelin siis siinä saarnaamaan ja tiedätkö, puhumaan. Ja ne oli ihan, kyllä mä mietin, että voi tuskaan, että kyllä Jumala armo, että osa edes niistä nuorista on vielä niin kuin hengissä ja jotenkin seuraa Jeesusta ja ymmärrän kaikki, jotka ei seuraa Jeesusta. Että todellakin. Niin Kumpi ymmärrät paremmin? No, en mä tiedä. Varmaan niitä, jotka ei seuraa. Niin. Mutta näkee Jumalan suuren armon siinä kaikessa. Joo, voi hyvänen aika. Se on ehkä merkittävä kohta siellä jossakin vaiheessa oli tämmöinen, että mä olin niin koin olevani vahvasti umpikujassa siis sen kanssa, mitä mä itse halusin nähdä seurakunnassa tapahtuvan, nuorisotyössä tapahtuvan ja sitten sen kanssa, mikä oli todellisuus. Mä nyt heitän tosi tälleen avoimesti. Järvenpään Hellarilla ja Vapiksella oli siihen aikaan niin kuin aika kovaa kitkaa kaikenlaista asioista. Sitten oli tämmöinen urbaani unelma joskus vuonna 2000, eli siis hirveän kauan aikaa sitten Helsingissä ja se... Silloin sitten Järvenpään Vapiksen silloinen nuorisopastori Henna Saarinen, joka nykyään johtaa Tulisieluliikettä, niin me lähdettiin sen kanssa vetämään niin kuin nuorten aktio sinne. Me tehtiin muutenkin yhteistyötä siis niin kuin Hellarit ja Vapis sillä paikkunnalla, koska oli vähän sitä resurssit, miksei tehtäisi yhdessä. Kyllä. Ja siinä niin kuin me tutustuttiin toisiimme ja Hennahan oli tämmöinen edelleen tämmöinen niin kuin, hän on itse niin kuin tämmöinen verkostoitujan niin kuin, että hän on hirveän hyvä verkostoituma, hänellä on tosi laajat verkostot. Ja mä niin kuin häneltä opin sen, että ei tämä tarvitsekaan tehdä yksin. Että ei se olekaan niin kuin perkele, joka on tuolla niin kuin toisessa seurakunnassa. Sen voikin ottaa, niin kuin, sillä voi olla jotain mulle annettavaa. Ja tiedätkö, tämä on niin kuin, ihan niin kuin mulle niin kuin tämmöinen uusi ilmestys. Ja hän niin kuin mallinsi mulle sitä, että voit olla yhteydessä muihin. Että sulla on niin kuin vertaisia. Koska mä olin esimerkiksi muistan, oli edelleenkin on nuorisopastorien seminaareja. Ja mä muistan niitä ilmoituksia joskus tuli ja mä ajattelin, että no en minä tuonne mene, kun siellä on muitakin ihmisiä. Mulla on tässä ihan tarpeeksi tässä niin kuin lautasella. Nämä niin kuin ajat sitten niin kuin laittoi, mutta okei, mä tarvin muita. Mä siis sain sen niin kuin ajatuksen päähäni. Mä sitten soitin tämmöiselle, silloin oli tämmöiset dynamiteleirit. Nämä on nyt enää, unohtakaa nämä kaikki, ei näitä ole enää olemassakaan, mä oon niin vanha. Niin siellä mä tutustuin tämmöiseen niin kuin tyyppiin kuin Jose Turunen, joka oli silloin niin kuin vaikutti kovasti sitten varsinkin vapaakirkon puolella. Ja mulla jäi mieleen siitä miehestä, että hei tossa on jotain. Ja mä sitten otin yhteyttä häneen ja sanoin, että mä oon pulassa, mä tarvin mentorin. Ja sanoi mulle, että no en pysty siihen, mutta nyt on alkamassa, on vielä yksi paikka vapaana tämmöisessä mestarivalmentajakoulutuksessa, joka oli siis johtajuuden erikoisammattitutkinto tämmöisellä valmentavalla otteella. Ja mä sanoin, että ihan mitä vaan. Ja mä sitten päädyin siihen ja mä sanoin, että se niinku pelasti mut. Eli mä en loppuun palannut, koska mä sain, yhtäkkiä mulle tuli täysin uusi ympäristö, missä ihmiset, se oli niinku se mestarivalmentajakonsepti oli niinku mulle niinku pelastava tekijä. Yhtäkkiä pystyi täysin vapaasti puhaltaa ulos kaikki. Ja oli niinku semmoinen, se iso kysymys, mitä siellä esitetään, että mitä tekisit, jos et pelkäisi. Ja sen kysymyksen kanssa mä niin kuin 1,5 vuotta niin kuin menin siinä. Ja se sai mut itse asiassa sitten yhden, mitä mä tein sitten nuorisotyössä seurakunnassa, oli tämmöinen, että mä lopetin nuorten illat ja niin kuin tavallaan niin kuin ajoin sen kriisiin, jotta me saatiin uusi alku.
Ja sitten mä otin siihen semmoisen vähän niin kuin, että mä karasin uuden tiimin ja tehtiin semmoinen puolen vuoden opetuslapseustyyppinen prosessi, jossa siitäkin mä oon niin pahoillaan niille monille nuorille. Mä olin vaan niin tullut itseni päähän ja oman tieni päähän, että mä tarvitsin niin kuin jotain uutta. Ja mulle niin raskasta oli se, että mä vedän nuorten iltoja ja siellä käy hirveästi jengiä ja mä en tiedä yhtään, mitä niille kuuluu. Eli se etäisyys sieltä lavalta siihen ihmisiin. Mä olin osannut kasvattaa sen niin isoksi, että mä tunsin vaan muutaman ja se oli mulle sietämätön tilanne. Niinpä mä tein silleen, että mä pakotin, että niin kuin tällä opetuslapseuspuolivuotisella, niin mä pakotin siihen, että jos lähdet tähän mukaan, sun pitää sitoutua tulee joka kerta. Jos et sitoudu, niin ei ole mitään asiaa tänne. Sehän tarkoitti sitä, että niin kuin, mitä mä sanoin, että meillä kävi nuorten ilossa vaikka kuin 50 tyyppiä. Niin tähän prosessiin tuli mukaan 20 tyyppiä. Ja sekä vanhemmat että nämä nuoret niin kuin sanoivat, että mitä tämä tämmöinen on. Mutta se oli vaan niin kuin semmoinen mun reaktio siihen, että jonkun pitää muuttua. Että tämmöinen niin kuin tavallaan, eikö tämmöinen idiotismin määritelmä on se, että teet samoja asioita, mutta odotat uutta tulosta? No, kyllä. Mutta tämä on semmoinen teema, mistä me Villen kanssa ollaan tässä vähän pyöritelty, että me ollaan tehty niin kuin näissä vapaa-kristillisen kentän liikkeessä pitkää hommia tietyllä kaavalla. Jep. Ja tässä on hyvä esimerkki niin kuin nuorisotyön puolelta, että jopa nuorisotyössä me ollaan tehty asioita pitkään samalla kaavalla. Ja mä tykkään tästä sun tarinasta nimenomaan nyt siinä, että sä oot myöskin ollut kirjoittamassa kirjaa Kutsumuskoetuksella. Joo. Ja siinä nähdään, että mihinkä sellainen tietynlainen kehä vie, että me nyt tehdään tällä samalla tavalla, nyt painetaan eteenpäin, ja sitten kun ei saa niin kuin tuloksia, niin sitten tehdään ehkä vähän vielä kovempaa, ja sitten poltetaan itsensä loppuun siinä. Mutta nyt sä teit tässä niin kuin eri liikkeitä, kun mä menen tällainen vähän tästä, tai pysytään aiheessa, mutta mä otan vähän nykypäivää siihen, että oliko sun omat kokemukset millaisella taustalla, kun sä olit tässä Kutsumuskoetuksella kirjaa tekemässä näitä storeja niin kuin kasaamassa? Joo. Koska sä olisit voinut palaa loppuun tossa. Ja se voisi olla, että sun tarina olisi ollut niin kuin ensimmäisellä sivulla heti siinä, että hei, näin Juha Lehtonen paloi loppuun. Kyllä. Eikä se varmaan kaukana ollut. Niin. Et mä sen verran, että niin kuin, miksi mä luulen, että mä oon hengissä vielä, niin on mun perhe, vaimo siinä erityisesti, mutta myös laajennettu perhe ja sitten ystävät. Eli ne varkkikerholaiset, tiedätkö, sieltä niin muutamat tyypit, joilla on niin kuin syvät siteet ja että mulla on ystäviä, kenen kanssa mä oon vaan Juha. Että se niinku, ettei tuu sitä semmoista, että mä kuulen monilta pastoreilta, että ne jotenkin jää yksin sen oman jonkun ministerinsä taakse. Niin mä niinku, Jumalan armosto oli se, että semmoista ei tapahtunut. Mutta niin, Kutsumuskoetuksella, kyllähän mä siihen just siksi lähdin siihen kirjaprokkikseen mukaan, että mä koin sen niin läheiseksi ne teemat itselleni. Joo. Jos sä sitä kysyit. Joo, unohdin jo, mitä sä kysyit. Ei, siis sä vastasit kyllä juuri, ja sä vastasit siihen myöskin sillä, mikä mun mielestä on tosi tärkeä pointti, mitä mekin on podcastissa pidetty esillä aika monessakin jaksossa, että on tärkeää, että meillä on myöskin läheisiä ihmisiä, jotka tuntee meidät. Jep. Koska vaikka mä nyt annoin susta semmoisen valtavan kuvan tuossa esittelyllä, niin jos me ollaan ihan rehellisiä, niin mitä lähemmäs me tullaan Juha Lehtosta, niin sitä paremmin me nähdään. Sä ymmärrät, kun mä sanotaan, sitä paremmin me nähdään sun virheet, mitä sulla on elämässä. Todellakin. Eikö? Todellakin. Mun lyhyt tarina menee aina näin, mitä mä kerron joskus tällaisista niin kuin prosesseista. Että minkälainen on se niin kuin matka itseeni, niin se on näin, että ennen kuin me ruvettiin seurustelemaan Marin kanssa, niin mä ajattelin, että mä oon aika hyvä saalis. Että on se onnellinen nainen, joka mut saa. Ja sitten kun me ruvettiin seurustelemaan, niin mä tajusin, että ei tuskaa, että oon mä kyllä aika ääliö. Että eihän tää näin mene, että se niin kuin nainen, jota mä rakastan, niin miten mä pystyn sitä satuttaa noin paljon? No sitten mä kuitenkin ajattelin sitten, kun mentiin naimisia tälleen, että että oon mä kuitenkin parempi isä kuin oma isäni. Että kyllä mä niin kuin siinä pärjään. Ja sitten kun ne lapset siinä on ja tulee niitä yöttömiä öitä ja ne oksentaa ja ripuloi ja
ja hommat on niin kuin seis ja sun pitää aamulla olla mukaan skarppina töissä. Ja sä löydätkin itsesi olemassa jonkin sortin raivohulluna siellä yöllä ja huudat sille lapselle, joka ei tajua mistään mitään. Yhtäkkiä sä löydätkin, että sun määritelmä itsestäsi on niin kuin raivohullu paskiainen. Ja tavallaan tulee niin kuin riisutuksi just niissä niin kuin kaikista läheisimmissä ihmissuhteissa. Ja se on musta niin kuin, se on niin kuin hirveän hyvä kohta. Mä en sano, että se on mun identiteetti, siis en määrittele itseäni näillä sanoilla. Mutta että löytää sen, että mä en ole niin kuin kummonen, mä oon tosi tavallinen ja mä oon tosi niin kuin haavoittuva ja pystyn olemaan myöskin toista kohtaan tosi haavoittava. Niin sehän antaa armoa siis itseä toista kohtaan. Että kaikki semmoinen niin kuin haippi ja nämä kaikki, niin ne on riisuttu. Ja mun mielestä se on niin kuin, sit ollaan ytimessä. Toi on niin sitä timanttia sitä, mitä me on niinku yritetty kuvata meidän jaksoissa. Kyllä. Monta kertaa. Sitä, että ja vaikka olisi minkälainen stara, niin mitä lähemmäs me sitä ihmistä päästään, niin sitä varmemmin me tullaan ikään kuin pettyyn siihen ihmiseen. Just näin. Että me tullaan huomaamaan, että hei, hetkonen. Ja se on vapauttavaa. Joo, ja siis mä niin kuin tunnistan tässä, kun te heitätte näitä ylisanoja, niin siinähän tulee semmoinen niin kuin huijarisyndrooma, koska mun ajatus on välittömästi, että voi kun te tietäisitte, millainen mä oon oikeasti. Että en mä ole niin kuin yhtään sen kummoisempi. Sen kanssa tässä niin kuin mennään. Tosi hyvä nosto noi unettomat työt. Tässä 2-vuotiaan pojan isänä, niin kyllä niinku kyllä se vaan on niinku lapsiperheen arki. Se on tullut semmosia niinku puolia itsestä esiin, että ei hyvänen aika. Toistaan samaa kaavaa. Eikö se ole? Ihan hirveetä. Ja mä en ymmärrä teitä yhtään. Mä oon 4 lapsen isänä, niin en kertaakaan hermostu. niin. Taikka uhkaile tai kiristä lapsia niin millään muotoa. Ei, se on karu todellisuus herätä siihen, mutta siinäkin pitää olla itselleen armollinen ja ymmärtää se oikeasti sitä elämää. Siinä mä uskon, että me tarvitaan niin kuin toinen toisiamme niin kuin avioliitto niin kuin parina. Kyllä. Ja varsinkin silloin, jos toisella niin kuin alkaa kiristämään, niin sitten toinen pystyy sanoa, että hei, että mä hoidan tämän tilanteen. Vähän niin kuin ulkopuolelta siihen, että huomaa, että okei, nyt tuolla menee vähän tunteisiin liikaa, niin jos mä tuun tähän ja tulee fiksusti, että menee meillä se toimii sillä, että hetkonen, että hei, että mä voin hoitaa muuten tämän. Ja siinä ei tarvitse sanoa, vaimo ei tarvitse sanoa mulle tai mun ei tarvitse sanoa vaimolle, että meneekö nyt tunteisiin, että meepä vähän kävelylle. Se on niin kuin sellainen saunassa, heitäpä vettä kiukaalle ja saa oman mutta siinä me tarvitaan toista ja siinä myöskin se suhde kasvaa ja syvenee. Kyllä. Ja siinä ehkä näkyy sitten ne eletyt vuodet myöskin yhdessä. Vielä jos puhutaan tämmöisestä, niinku, että mikä on niinku koetellut mua niinku rajusti, niin on nämä mun niinku terveyshuolet. Eli ensimmäisen kerran silloin, mitä siitä on 18 vuotta sitten, me oltiin just ostettu se omakotitalo, missä edelleen asutaan, ihan hirveä remontti päällä ja oltiin useampi kuukausi sitten tullut vettä ja meikäläinen tämmöinen peukalo keskellä kämmentä siellä yrittää säätää jotain, vitsi purkaa seiniä ja siinä sitten sukulaiset apuna ja näin poispäin. Ja sen loppusuoralla sitten tuli välilevyn pullistuma ja mä puoli vuotta olin melkein, useamman kuukauden olin pois töistä ja mulla oli ihan jäätävät kipulääkitykset ja mä en oikein, musta ei ollut mihinkään ja oli vielä niin vahvat opiaattilääkkeetkin, että mä olin ihan pöllyssä. Silloin ensimmäiset semmoiset omavoimaisuudet niinku riisuttiin. Et mä ajattelin, että mulle oli niinku tämmöisiä, tiedätkö, mä oon silleen niinku, siinä mielessä niinku ikätasoisena ihminen. Eli mulla ajattelin, että miehen tehtävä on niinku pitää tästä perheestä huolta ja miehen tehtävä on tuoda leipä pöytään. Ja sitten kun se niinku otettiin pois, mä en pystynyt olemaan töissä enkä pystynyt tekemään mitään. Ja taas siinä sitten mun vaimo kantoi meidän perhettä ja sitten tapahtui tämmöisiä taloudellisia ihmeitä, että tuli tuntemattomat ihmisiltä niin kuin kirjekuoressa rahaa meidän postilaatikkoon ja me selvittiin. Ja ihmiset tuli kauppakassien kanssa, voidaan tulla tekemään teille ruokaa ja kaikkea tämmöistä näin. Ja niin kuin alkoi murtua kaikenlaisia asioita. Ja ilmeisesti tämä on se osa-alue, missä mun täytyy, niin kuin Jumala on täytynyt edelleen tehdä eniten töitä, koska niin kuin tätä sitten on ollut monista tilanteista tällaista justiin, että me ollaan oltu niin kuin ihan lirissä ja jotenkin Jumala on ollut sit armollinen. Ja nyt sitten taas viime huhtikuussa mun niin kuin selkä prakas ja nyt se sama välilevyn pullistuma niin kuin uusiutui ja taas elämä pysähtyi niin kuin ihan niin kuin
täydestä vauhdista seinään ajo. Ja mä niinku, mulla on niinku tosi iso kysymys Jumalalle, että miksi? Niinku, miksi sinä teit tämän? Syytin Jumalaa ja ei mulla ole vieläkään siihen niinku vastausta, mutta oon vaan niinku joutunut taas kerran pysähtymään, edelleen toivon siitä. Ja tässä välissä siis mun polvi on leikattu 2 kertaa, mun polvi on pysyvästi rikki. Ja kaikki nämä tavattiin säpäkentillä, niin se on ollut yksi niinku rajumpi juttu, että mä en pysty enää niinku pelaa melkein mitään. Ja sitten nyt mulla on kielto tällä hetkellä, että mä saan juosta lenkkiä. Se oli mun viimeinen oljenkorsi, että mä saan juosta lenkkiä ja nyt mä saan sitäkään tehdä. Ja tiedätkö, mä oon ihan jotenkin silleen, mua niinku tällä hetkellä mä puhun, niin mua ärsyttää tää. Niinku, että miksi niinku vedetään niin niinku jotenkin riisutaan tälleen. Ja nämä on niinku niitä rehellisiä tunteita, mitä se herättää mussa. Ja ainoa ehkä, mitä mä nyt siitä voin sanoa tällä hetkellä on se, että kärsimystä ei kannata selittää pois. Että meillä kristityillä on hirveä tarve selittää, kyllä se kirkastaa ja kyllä se kasvattaa. Niin joskus mä oon silleen, että ootko tosissasi? Joo. Että se, mitä siinä voi tulla, niin on ehkä tämmöinen, että voi olla toisen kärsivän rinnalla jotenkin vertaisena ja tulee aika lailla niin kuin tajua, että minä en hallitse omaa elämääni ja että jos se Jumala armossaan niin kuin anna tätä päivää, niin ei mulla ole mitään. Tämmöisiä vähän, menipäs nyt synkäksi. Mutta nyt me ollaan niinku semmoisessa, minkä varmasti moni mies niinku jakaa kuitenkin, kun sua aletaan riisumaan siitä sun tämmöinen sisukas mieskuva, niin. Että kyllä mies kestää. Ja peltotöihin on niinku lähdetty. Tämmöinen vanha suomalainen ajatus. Että ihan sama, että mikä on kunto, niin peltotöihin lähdetään ja hommat tehdään ja saunaa me lämmitetään ja kirveen kanssa pilkotaan puut ja noin. Mutta sitten kun sua riisutaan siitä sun omasta voimasta, mitä sulle jää jäljelle? Niinpä. Minkä varaan sä enää minkä varaan sä, Juha, rakennat sun elämää? Sitten jos nyt mietit, että niin oikeasti tuohan on niin semmoinen, että sut riisutaan kaikesta siitä fyysisestä, mitä sä niin oot tykännyt tehdä. Niinpä. Ja mitä toi on saanut aikaan? Onko se saanut jotain semmoista, koska tuossa on niinku pikkusen jotain semmoista, mikä kolahtaa itteenkin noita kokemuksia, kun kuuntelen. Se on saanut jotain itsessä, mutta mitä se on sussa saanut aikaan? Ainakin nöyryyttä niin kuin elämän edessä. Ja semmoista, niin kuin, että yritän opetella sitä, että arvostan tätä hetkeä. Ja jotenkin ehkä semmoinen, kuitenkin on semmoinen ajatus siitä, että ilmeisesti Jumala haluaa tehdä mussa työtänsä. Kyllähän me etsitään kristittyyn niin kuin tarkoitusta. Ja tämä on vähän silleen mulle niin kuin semmoinen, että mä en ihan tiedä, mihin mä päätyisin tässä. Että sanoinko mä näin, että täällä on joku tarkoitus? Ehkä ei, mutta kuitenkin jotain semmoista tässä nyt on prosessi käynnissä. Että, niin musta se on niin kuin hyvä tulos, jos tulee aika niin kuin silleen hiljaiseksi elämä edessä. Mä en haluaisi mennä sille kaistalle, että mä selitän tämän jotenkin niin kuin voitoksi. Eikä sitä musta aina voi edes, tarviiko edes selittää? Niin. Nyt me mennään ehkä johonkin Jordan Petersonin ajatuksiin, mutta niin? Hänellä on aika syviä ajatuksia. On hyviä ajatuksia. Ja hyviä ajatuksia. Niin kyllähän se kärsimys, se vaan kuuluu ihmiselämään. Eikä se välttämättä ole mitään niin kuin selitystä, että miksi näin nyt tapahtuu. Joo, ei. Ja tuossa joskus vaimonkaan juteltiin siitä, niin kuin, että kun monesti seurakuntakontekstissa kuulee paljon puhetta siitä, että joo, sä paranet ja joo, tämä juttu tulee voitoksi vielä. Ja just mitä sanoit, että ei uskalla sanoa niin kuin voitoksi. No totta kai iankaikkisuudessa kaikki on voittoa. Kyllä. Mutta se, niin kuin, että eihän Raamattu välttämättä lupaa sitä, että tässä ajallisessa aina se niin kuin asia muuttuu ja kääntyy voitokkaaksi. Vaan kyllähän se ydin on siinä, että Jeesus on sun kanssa. Joo, mulla on tällainen slogani, että Jeesus ei pelasta elämältä, vaan kuolemalta. Kysyit sitä, että mihin mitä jää jäljelle kaiken tämän jälkeen, niin kyllä se kuitenkin on sitten sillä tavalla, että arasti sanoisin, että Jumalan niin kuin armon varassa kulkeminen, se jää jäljelle. Joo. Tämä klassikko, mitä vanha kansa käyttää, armon syvempi ymmärtäminen. Jotain sellaista se kuitenkin on. Kyllä mä ajattelen, että kaiken sen niin kuin
pimeydenkin keskellä, mitä mulla on ollut. Niin kuin, esimerkiksi nyt, kun mä olin viimeksi sairaalassa ja mut leikattiin, niin mä ihmettelin, että miksi mulla on niin rauha. Että mä ajattelin, että ilman Jeesusta niin en mä voisi kokea tällaisia niin kuin tunteita. Että tämä ei ole, tämä rauha, mikä mulla on tässä tilanteessa, ei ole suhteessa siihen tilanteeseen, missä mä oon. Se on mielenkiintoista. Mulla on koko ajan sellainen ajatus, tämä lähti siitä, että Juha Lehtonen tulee, onko maailma valmis. Mutta mulla on sellainen ajatus, kun mä kuuntelen sun tarinaa. Niin. Jotenkin mulla tulee sellainen ajatus, että se ei oikeasti mennyt näin, vaan se meni niin, että Juha Lehtonen, Jumala tulee ja sinä et ole valmis. En. Ja sit Jumala aloittaa sen työn sun elämässä. Kyllä. Ja alkaakin riisuun sitä, mikä Juha Lehtonen on. Just näin. Ja sit sen murtuneen astian kautta, niin sä ootkin siunaukseksi niin monelle ihmiselle, että sä et edes tiedäkään sitä. Sä et edes ymmärräkään sitä. En ymmärrä kyllä todellakaan. No, okay. Koska sun elämässä on niinku sellaista tarttumapinta-alaa. Jos me tällä rehellisesti puhutaan, nyt unohdetaan se kiiltokuva, kokonaan pureudutaan siihen elämään ja siihen matkaan, mitä sun elämässä on ollut. Tuossa on niinku aika paljon semmoista, mihinkä voi tarttua, joko jos sä oot elänyt koko ikäs seurakuntapiirissä, seurakunnan keskellä, mutta vaikka et oliskaan elänyt, niin silti sun elämässä on niinku se tarttumapinta-alaa. Että sieltä löytyy niinku paljon sellaista, että nyt Juha Lehtonen tulee täältä. Ja niin kuin mä luulen, että moni mies niin kuin nuorena ajattelee voimissaan, että minä tulen ja näytän kaikille. Ja sitten jossain kohtaa toivottavasti tulee eteen se hetki, että sua aletaan niin kuin riisuun sun omasta kovuudesta ja voimasta ja sydämen ylpeydestä. Koska jos sitä ei tunne, niin semmoinen ihminen on aika raskas ihminen 50-vuotiaana. Joo, voi hyvänä aika. Minkälainen mies sä olet niin kuin tänä päivänä tai minkälaista jälkeä sä haluat niin kuin jättää? Tai minkälaisen ikään kuin, onko sulla sellainen ajatus, että sä haluat jättää jonkun perinnön tai muiston taikka? Suht iso kysymys. Tää oli muuten, mä annan sulle hetken aikaa tässä miettiä. Me oltiin Tampereella Villenkaan miesten päivässä vetää pieni osuus. Ja siinä oli sitten toinen puhuja esitti tämmöisen kysymyksen, että minkä perinnön sä haluat jättää. Ja me siinä tosiaan sitten kanssa funtsittiin ja mietin, että mitähän se tosiaan on. Että se on tosi vaikea kysymys. Mutta sitten mulle tuli semmoinen ihan kummallinen, mä en tiedä miksi mä en rupea omaa semmoista perintöäni jakamaan tässä. Mutta tuli semmoinen, pistin silmät kiinni ja joku voi ajatella, että varmaan joku valo osuu jostain, mutta tuli semmoinen pieni väläys. Sitten mä sanoin, että voi vitsi, voisi olla valonväläys pimeässä. Onpas runollista. Niin. Jukkis on vähän tuonne herkkä sielu. Joo, mä tuo meille. Se tuo meille Kyllä. Siis mäkin olen pöytälaatikko runoilija, että mä yhdyn tuohon fiilikseen. Kyllä, joo, nyt mulle kirkastui tämä tässä, kun kuuntelen teitä. Mä haaveilen siitä, että kun mä oon vanha pappa, jos mä niinku tämän kroppani kanssa saavutan sellaista ikää, että mä oon vanha pappa, niin sit kun ne lapset ja junnut jotenkin, että ne on jossain pyörii tossa, niin niille jäi semmoinen fiilis, että toi tykkää meistä. Mä muistan semmoisen, täällä seinälläkin on Noson kitara, niin meidän seurakunnassa Järvenpäässä oli semmoinen Jouko Noso, niin kuin ihan jäätävän kokoinen äijä, siis niin kuin pitkä ja tällä lailla. Ja hän oli tämmöinen niin kuin sotien veteraani ja näin poispäin. Ja en mä muista, että hän olisi kauheasti mitään ikinä mulle sanonut tai silleen muuta kuin, että moi. Mutta mä muistan sen hyväksyvän katseen. Pikkupoikana siellä semmoinen, että se tuntui mulle, että se on 3-metrinen äijä ja mä oon siellä sen niin kuin polvitaipeessa. Ja aina kun se niin kuin oltiin seurakunnassa, niin se niin kuin hyväksyvä katse ja niin kuin semmoinen olo, että toi tykkää musta. Mä ajattelin, että semmoinen mä haluan olla. Ja sitten tämmöinen niin kuin vähän filosofisempi vastaus on tämä, että niin kuin ihmisen kehityksessä luontainen tapa vanheta on tämä, että ihminen niin kuin menee, ajatukset kapeutuu ja niin kuin ymmärrys ja joustavuus ihmisen ajattelussa ja olemuksessa niin kuin, menee pienemmäksi ja niin kuin halu ikään kuin oppimiseen vähenee. Kaikki tämä näin. Ja niinpä se niin kuin luontainen kehitys on tulla kärttyiseksi, ahdasmieliseksi ukoksi. Mutta sitten taas Raamattu kertoo, että me niin kuin, on vähän tämmöinen niin kuin kirkastumistaan ajatus. Ja niin kuin Raamatun mukaan niin kuin pitäisi tapahtua, että mitä kauemmin me vietään aikaa Jeesuksen seurassa, sitä enemmän me kasvetaan hänen kaltaisuuteensa. Joo. Joten se menee niin kuin vastoin semmoista fysiologista kehitystä.
Ja tää on niin vahva ristiriita, että mä unelmoin, että mä voisin olla kallellaan sinne niin kuin Jeesukseen päin. Ja silloin mä luulen, että tää valon pilkahdus yhdessä sun toisessa kohdassa niin voisi olla totta. Tuossa on jotain hienoa. Tuossa on jotain hienoa. Semmoista varmasti, mikä haluaisi niinku jakaa itsekin. Nimenomaan kun se on ihan oikeasti nähtävissä, että vanhemmat äijät, niillä rupeaa menee sinne kärtyyn puolelle. No kato tuota Peteä tuossa, no, se on ihan hermona koko ajan, kun me tässä jaaritellaan, että eikä tässä mennä eteenpäin. Joo. Ja kysykää mun vaimolta, se on just silleen, ne jakaa aina ystäviensä kanssa, että oi, kyllä se on, kun äijä täyttää 40, niin on se raskasta. Mutta tämä on niinku musta tärkeä ajatus ylipäätänsä, että mitä me halutaan jättää perinnössä, koska se, mistä tämä kysymys on tullut mulle, ja mä oon ollut monta vuotta putkeen niin Nordic Business Forumilla Helsingissä, ja mä tykkään siitä tapahtumasta ihan kristittynäkin. Monta juttua minkä takia, mutta siellä oli George Clooney oli vuosia sitten vieraana, ja hän kertoi siitä, että hänen isänsä kysyi, että minkälaisen perinnön sä haluat jättää. Ja hän oli niinku sitä mieltä, että hän on jättänyt jo, että hänet tunnetaan joka paikassa. Hän on niinku ihan valtavasti hyviä leffoja, että ihmiset tuntee hänet, mitä hän niinku tarvitsee. Että kaikki tässä se on. Niin sitten se isä kysyi sitä kysymyksen, että mainitte, nyt en muista kappale, oliko 3 vai 5 mykkäeläkuvien tähtiä 100 vuoden takaa. Sanoit, että sai ehkä 1 tai 2, jos sitäkään. Sitten aivan, että 100 vuodessa sut unohdetaan. Ja se kristittynä se pysäytti mut. Ja hän puhui niinku siitä, että hän niinku sai niinku ajatuksen perustaa perheen ja hän on niinku 2 lasta ja että ne on niinku hänen perintönsä näin. Mutta silloin niinku kristittynä se ampui niinku mun sisimpääni aika lujaa. Että 100 vuoden kuluttua mua ei muista täällä kukaan. Kyllä. Mikä on se mun perintö, minkä mä haluan jättää? Ja tässä on niinku, sä annoit Juha niinku aika kauniin vastauksen siihen, että sut muistettaisiin sellaisena, että hei, toi tykkää musta. Ja tuossa miehessä on niinku jotain erityistä ja erilaista. Ja joskus vuosikymmenten päästä niin joku voi sanoa, että muuten sun isoisäs, niin se oli muuten mies, joka oli täynnä rakkautta. Wow, toi olisi kova. Ja mä oon niinku itse mun oma henkilökohtainen niinku rukouksen, minkä mä oon sanonut seurakunnassakin, että mä haluaisin, että mun lapset muistais mut siitä, että isi rakasti Jeesusta koko sydämestä. Ja sitten se näkyy niinku siinä kaikessa. Wow. Ja mun mielestä, Juha, sun elämässä on pilkahdus siitä. Sä olet helposti lähestyttävä. Sä otat ihmiset todella upeasti huomioon. Ja se hymy, mikä näkyy. Se hymy ja se pilke silmässä. Se ei ole vaan sille makuuhuoneessa. Niin, ei, kyllä se näkyy susta. Ja tänään me on niinku saatu pieni pilkahdus niinku siitä, että minkälaista sun elämä on ollut niinku tähän hetkeen. Ja se on niinku kaunis tarina, mitä on niinku tapahtunut. Ja se on niinku Jumalan työtä. Näin on, joo. Loppuun asti. Vielä tuohon niinku perintöön, että koen suureksi etuoikeudeksi, että mä osaan olla mukana perustaa seurakuntaa. Hei, mun piti siitä kysyä muuten. Minkälainen prosessi siinä on? Se on. Onko teillä tunti aikaa? Mulla ei ole. Meillä ei ikävillä siihen meillä ei ole. Niinku, mutta heitä nyt joku lyhyt, koska siis sä oot sanonut kuitenkin, sä oot helluntai-seurakunnasta, mutta sä oot Station Jokelassa seurakunta. Joo, ja nythän Station on siis osa helluntai-kirkkoa, että me ollaan kovinkin helluntalaisia. Se lähti se idea on siis se, että Jumalalla oli visio ja me mentiin mukaan siihen, koska siis mun maailmassa ei ollut tällaista niin kuin lokeroa kuin että perustaa uusi seurakunta. Niin kuin mä kerroin, millaisessa seurakunnassa mä oon kasvanut, se ei niin kuin kuulunut tähän konseptiin. Kyllä. Ja sitten vaan Jokelassa asui silloin tarpeeksi hulluja ja rohkeita ihmisiä, jotka sanoivat, että lähtekää messiin ja se on ihan oma storinsa, mutta tavallaan, että kyllä mä niin kuin ajattelen siinä, että se on niin kuin vaan Jumalan armoa, että me satuttiin olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Meidät haluttiin mukaan perustajatiimiin ja mä niin kuin sukelsin ihan täysin siihen ja me koko perhe. Nyt siinä ollaan oltu kohta 9 vuotta ja se on se yksi perintö, mitä varmasti jää, koska mä ajattelen, tämä liittyy siis myös lähetystyöhön ihan lyhyesti vaan tämä ajatus, että niin kaunista kuin se onkin, että meillä on joku areena, jossa me julistetaan jotain ja käsiä nousee ja sitten me postataan kuvaa, että käsiä nousee, niin me ei se saattaa olla, että me ei tiedetä yhtään, mitä tapahtuu. Mutta kun seurakunta syntyy ja niin kun se niin kun asettuu, niin me tiedetään, että se tulee kestää niin kun vähintään vuosikymmeniä. Se on niin kuin se myöskin ikään kuin
missionaalinen tapa ajatella, että mihin me tähdätään. Aamen. Hei, voidaanko Juha nyt kysyä sua jo? Mä en edes Jukkikselta kysynyt mutta tässä. Aika rohkea. Niin, aika rohkea. Mutta tulevaisuudessa puhun seurakunnan perustamisesta yksi jakso. Ja mä haluaisin siihen vielä yhden vieraan mukaan. Siis mulle käy totta kai, ja tässä voi vapaasti mainostaa myös Tekopyhät podcastia, koska siellä meillä on seurakunnan istuttamista jakso, niin se olisi varmaan fiksu, että siinä olisi joku muu, koska siinä niin kuin käydään tämmöistä yleistä keskustelua asiasta. Te voitte tosiaan Juha Lehtosta ja Rebekka Palmia kuunnella Tekopyhät-jaksosta, joka löytyy YouTubesta, Spotifysta, Ajassa sovelluksesta, eikö löydy? Joo. Ainakin niistä. Kyllä. Ne on mielenkiintoisia. Teillä on hauskoja jaksoja. Hyviä jaksoja. Joo. Ja hei, kiitos, arvostus teille äijät. Tämä Sisu-podcasti on kyllä paikallaan ja ollut ihan sairaan kiva olla täällä. Täällä on tosi hyvä ilmapiiri ja on nauttinut joka hetkestä. Kiitos Juha, että pääsit. Kiitos Juha, että pääsit. Nyt me lähdetään syömään, eikä? Halleluja. Yes. Aamen. Aamen. SisuCast.